Joo, tänään joulukalenteri luukku 16. Niin. Joo. Okei, siis tuollainen. Nyt yritän tarkentaa. Joo, nyt tää tarkentaa. Mutta siis joo. Tosiaan seuraaviin luukkuihin. Tai siis niin kuin kalentereihin. Ja tää on joulukuukauden. Tai mikä nyt koista ikinä onkaan. Eli tällainen Twilight Sparkle-klippi. Mulla on ollut induunista tällainen pinkpa. Mutta tällainen joulukalenteri tänään. Heippa. Ja muuten ensi viikolla on joulua, että jee! Mä odotan innolla, mitä lahjoja mä saan. Jee.